Tää on muuten 97. Mulla on muuten 97 paita. Hei, moni! Siis pituus ei. Tää on asiaohjelma, hei oikeesti, eikä tämä ohjelma. Moi. Moi. Missä me ollaan? Hyvinkäällä. Ei, mä oon kännissä, mä oon Hyvinkäällä. No niin. Siis ei mä hämmennyt ihan tästä tilanteesta, mä unohdin kaiken. Niin. Mistä te ootte? Lahdesta. Me oltiin Lahdessa. Mut te ette näkynyt siellä. Ei kun mä en liikuta siellä. Olitte se viime viikonloppuun siellä? Oltiks? Ei oltu. Olti. Missä ei. Sä oot? Mikä oli viime viikonloppu? No. Hei! Ei kun te olitte Elivuoressa. Ihan teidän takia mä sinne tulinkin. Torstaina oltiin Elivuoressa. Ei, se oli 2 viikkoa. Joo, niin. Ei, se oli niin kauan. Me oltiin mökillä. Missä sä oot? Me oltiin mökillä. Te ihan humalassa. Eikä ei olla. Me ollaan ammattilaisia, me ei juoda. Paljon. Kauaks te ootte hei keikkailu? 24 vuotta. Kai jännä. Mä oon asunut. Te ootte käynyt aika monta kertaa Hyvinkäällä. Mutta en mä löytänytkään teitä vasta kuin toissa päivä viime vuonna. Niin. Kaveri pakotti teidän keikalle ja sä olitte yllättävän. Sillä se yleensä käy. Niin. Siinä mä löysin tällasen ihanan levy. Joo, toi on se levy, minkä jälkeen me tehtiin. Ihan pelkkää paskaa. No niin, tiedätte sitten miksi mä ostin tän ihan oikeesti? Tuo väri. Aivan! Niin on elämä. Tyylitajua. Todella siis, jos tossa levyn kanssa ei ole tyylitajua, niin ei missään. Siis toi paita on ihan mahtava. On, on. Joo. Mikä paita? Toi. Onks tähän paitaa? On. Onks teillä vielä niitä? Ei. Ikävä kyllä on. Onneks. Mä voisin haluu sellasen. Mut se musta ei saa. Mä katon sen levy. Onko teillä nyt tulos uutta levyä? On. Milloin? Ensi vuonna. Ensi kesän keskiviikkoon. Keskiviikkoon? Joo. Okei, no se on hyvä laittaa. Panna. Joo, siis ensi vuonna tulee jossain vaiheessa. No ketä te olette? Se on kokoelma levy, mihin tehtiin kaikki uudestaan. Mä en muista, kun et saa Pene. On Pene, joo. Tossa oli kato ihme nimiä tossa. Anu. Anu! Anu! Anna. Anna. Siellä lukee Anna. Lukeeko? Lukee. Onko se kirjoitus? Onko se sun lemppari? Itse asiassa ei oo. Mut eikö siellä lue ihan oikeesti? No lukee. Se oli se meidän keikka. Mä oon lukkihäiriö. Ei, se on ihan lukee se. Se on meidän keikka, meidän tosi hyvä juttu. Se keksi itse sen, koska se on paljon makeempi. Se on makeempi kuin Antti. Nimittäin koulussa oli Anna. Mm-hmm. Nyt oli 2 Anna. Antti, en oo käynyt. Mä oon käynyt vain peruskoulun. Tai siis ei. Niin siellä oli vielä kaveri saman niminen, niin sitä sanottiin Anaksi, se on vähän sellainen vielä. Mutta se oli hyvä juttu, mutta se on ihan all right. Mitäs jotain häirikköjä? Ei. Meidän luokkakaverista mulla, kun mä käynyt koulun joskus, käyn edelleen. Joskus mä vielä valmistun, niin meillä on niinku ne häirikköpojat, ne on aika hyviä muusikoita nykypäivänä. Miksi te olette alkanut muusikoiksi? Ei, me ollaan alettu muusikoiksi, me ollaan vaan soitettu ja sitten ollaan perustettu bändi ja nyt meidät sanotaan muusikoiksi. Perustitteko te nyt yhdessä? Ei. Ketä teet pakotti yhtään? Jokinen. Kuka on Jokinen? Jokikinen. No ei siis ei, meidät kukaan ole pakottanut yhtään. Mitä niin yhtään? Niin. Meillä on semmoinen kaveripiiri, mikä aloitti bändin ja bändi jatkuu. Vuodesta toiseen, ei se pesi sen kummin. Jotkut lopettaa joskus ja jotkut. Minkä ikäiset olitte silloin? Mä olin silloin 21. Onko sä aika nuoren näköinen? Mä 85. Siis 85. 85 vuotias. Ei teistä ota selvää. Täh? Ei teistä ota selvää. Niin, mutta mä olin silloin. Tämmissähän te olette kuitenkin. Mä olin 21, kun mä aloitettiin vuonna 87. Sä otat passun. Mm-hmm. Sä nostelet sitä aika paljon. Mun paljon vahva. Käyt sä kuntosalilla? Käyn koko ajan. Treenaan. Missä välissä? Täältä keikalla koko ajan? Eikö mä treenaan aina. Mulla on niinku bussissa. Mulla on bussissa, mulla on painot mukana. Se on gym bussissa. Joo, sillä aikaa kun muut chillaa, niin mä oon koko ajan silleen vedän habaa ja muut. No, mäkin joskus vedän. Mut hei, mun piti kysyä teiltä, siis oottes te niinku tätä Cyndi Lauperin sivuun ulosos? Ei ikinä, kuka se on? Bobcats! Ei kun siis mulle mietin jo tulevaa.
siis mä mietin tätä, että siis tää Sisbob, niin se biisi. Niin. Se on hirveen samantyyppinen. Joo, se on sama biisi. Mutta te ootte siitä sovittaa. Onks tää makee? Se löytyy, myös Sidney Lauperin omilta nettisivuilta se meidän biisi. Siis milleen päin te esitätte? Ja... Se meidän video löytyy sieltä linkki. Sieltä löytyy linkki sen sivulta. Sidney Lauperin. Tällaisen cover-versiolle. No mitä te muut harrastatte? Sä oot ihan hiljainen. No ei hiljainen. No, kurotta. Hei kurotta, sulla on niinku... Kura. Ne on ne kapulat on niinku pirkkuupuikot. Ei kun siis nää kapulat, ei kun nää... Kura. Mitä sä kudot? Suukki. Tanssitteks te? Antti koko alati. Joo, alati. Ei, me ei tämmösiä lavatansseja, mä tuun just kolmilammilta. Tanssitko sä? Ei. Anteeks sä? Koko ajan. Mut aika paikallaan sä nyt. Seepä nyt joo, nyt ei jaksa. Mä onks meillä vielä virkaa? Jos sä haet sitä, niin kysy lähtöön. Akku on vähissä, katso tosta. Mä voisin muuten enemmänkin kuvan. Pitäis tarvitse tehoakku tonne kameraan. Ne on luvannut soittaa, mutta en mä tiedä. Aina mietit, että lupailee soittaa, mutta ei ne koskaan soita. No mikä teidän lempibiisi on? Mikä biisi? Lempi. En puhu siis lemmiskelystä, vaan ihan niinku tällaista, mitä te... Lempibiisi. Ei varmaan niinku omaa tuotantoa, vaan siinä yleensä. Mutta jos lähdette Irlantiin katsoa tota, jonkin baariin, kun on oma seetä. Ei oikeesti, mikä teidän musamaku on? Hyvä. Sen nyt huomaa, mutta siis niinku silleen... No, ette te itteen no. kuuntele koko ajan? No ei nyt koko ajan, mutta... Alati. Alati. Sä oot tullut vähän yhtä paljon niinku... Living End. Kuunnellaan oma musa niin paljon kuin mä tanssin. Oma musa on niin paljon tanssin. Mutta oikeasti semmoinen päälle kuin Living End, niin on ainakin meikäläisen lemppari musa. No mitäs sulla? No kuule, niitä on niin kauhean paljon. Ne kertoo tosi paljon. Mä kuuntelen tota niin... Paljon. Paljon musiikkia. Kuuntelen sen niinku heviä. Heviä. Okei, no sit se varmaan tuo vähän niinku uutta potkua tähän. Kuka sun lempirumpali on? Minä itse. Domino, sillä on hirveen epi. No, mä tulin heti uteliaaksi, mä halusin nähdä no, sen, nää, mutta tää on kuitenkin tarkoitettu K13-vuotiaille. Niin just niin. Sitten me joudutaan tässä nyt pitää se salaisuutta. Sitten tuleekin mieleen housut, mitä sen sisältö on, ei kun siis päällinen. Ja tota, et niinku, siis kun, mähän on niinku stylaajaksi opiskeleva ja maskeeraaja, niin teidän on aika tommonen sekalainen toi. Meillä on nyt lavalla. Meillä on nyt lavalla. Niin kuin... Teillä oli ne ihkut punaiset, sen takia mäkin otin tämän punaisen. Siis onko teillä nyt tää punamusta se semmonen yleinen? Punamusta valkoinen, joo. Miksi punamusta valkoinen? Mitä se kuvastaa? On selkeitä värejä. Niin on, mäkin tykkään niistä. Jengen, jaa. Kiitoksia. Teillä on kiire. Ei. Me lähdetään kotiin. Ei, kun se meni ottamaan kaljaa. Ai niin. Ainoa mihin on kiire, niin päästä paikkaan, niin on känni. Toisaalta siellä on kyllä oltu. Ei oo. Mimmosta ne yleisö muuten yleensä on? Paikka. Mimmosta yleisö on yleensä? No, no niin, on semmosi... punainen tukkaviitta. Joo. Meillä on, niinku, on supermies, siis tuon taikaviitta on ollut. Onko sekin ollut? On. Onko Batman? Mikä? Batman? Ei oo, Batmania ei oo ollut. No nyt mä otan sen mukaan. Good man oli. Good. Aina vähän sellainen. Sillä on niin tylsästi menopeli. Niin. Siis auto. Ei, meidän yleisö on ihan normi-ihmisiä, paitsi tänään. No mitä tänään oli? No sinä. Eiku siis, mä nyt oon mä. Niin. Siis ihan tommos niinku, mitkä tykkää kuulla rockia. Jotka... No mä kattonut aina vähän erinäköistä. Siis niin. Mä nyt aina yritän niinku sulautua joukkoon, mutta mä en oikein näitä hyvinkäänlaisia tunne. Niin... Mä mietin tämän mun harkilasta. Joo, sulla on jonkun. Mut mä otin tämän kukkasen ihan sen takia. Mä laitan jotain semmoista, ettei mua huomata. Siis oikeesti kun mä haastattelen ihmisiä tai niin. Niin käyn tuolla kuvaamassa, niin heti se, kello korein asu tai hiukset, niin sitä ei saa oikeesti kuvata, eikä se ole niinku missään. Miksi niin. Ne tekee niin? En mä tiedä. Miten voi olla paikalla, mutta ei saa olla läsnä?
onko tämä hypoteettinen kysymys? Onko tämä kompa? Voiko tämä vastata kyllä tai ei? Rasti ruutu. Voitko vastata vaan? X, kyllä. Ei, ei paikkaa. Siis onko kyse X:stä? Pois. Ei. Eikö X? Ei X. Yksi risti kaksi X. Ai niin, se on se ravireittaus. Hei! Kun te tulitte tänne, niin Lahteenhan tuli nyt se iso. Iso? Otta se, mitä mä ajattelin jotain. Tulva. Siellä on tulva raviravaradalla nyt. Niin, siellä on tulva. Mitä te tein? Me tultu lähestyä. Me Lammilla jälkeen. On eikö Lahti ja Lammi aika lähekkäin? On. On, mutta ei siltä. Lammille ei sato yhtä. Siis onko tää teidän tarjoilu? On. Mut sit on, se on syöty jo. No mitä muuta täällä oli? Kaljaa. Tarjosko talo? Syötävää. Kolmilalainen tarjous, vähän muutakin kuuluu. Täh? Siellä saa kuulemma kaikkea raapana sanoa. Mut ei se mitään. Mulla on kauhean kuuma. Täällä lähtee jo uudelleen. Tuossa puussa ei varmaan. Mun tässä ostaa uusi asu.